jos ei tykkäyksiä tai kommentteja, niin ottakai. Huhuja. Kävin tossa jäljellä lenkillä tavallaan, kun joku puhuu. Ja. Ja mä haluaisin vaan tietää, miksi mun videoissa ei oo kommentteja. Ja totta kai on pahoilla, kun ei oo tullut pitkä aikaa videoa. Ja mä vielä jossain vaiheessa ehkä teen pelivideoita, mutta moi.